Tuo lätykkä pitää nyt tuosta ottaa irti. On sen näköinen hitsisaama, että olisi tuo varmaan pysynyt, en minä sitä sanoa, mutta ei ole hirmu tiukas. On semmonen kylmä makkara. Reunahuovakin on melekoneen. On tuommoinen reunahuova tullut joskus, jos oikein paska pataraato on, niin tämäkin. Mutta eiköhän tuo ihan tavallista levyä. Niin on kyllä kummallisen näkö. Sais Niin, no pitää ensin irrottua tuo ja katsoa mitä tekee sitä. Joo. Tässähän on semmonen juttu, että tuo reikäpari toiset on tässä. Tällä kohtaa. Ikävästi. Eli nyt pitäisi niinku tätä jatkoa. Tai jotta käänteen näin tai jotta. Mut ei tämmöstä siistiä, ehjeä, hienoa polttoleikettä viiti. Kyllä ei katkaista. Ei missään nimessä. Nyt minä teen niin, että minä leikkaankin tämän tieltä irti. Minä heitän vatukkoon tämän perkeleen pulikan tästä. Ei sen tarvitse tuommoinen olla. Minä nyt sitten leikkaan sen laipan tähän, mikä se onkaan. Ja tien polttoleikkeistä osaa tähän, niin se käy tuohon sille, että pultin kanta jäpi. Tuonne niinku pultin kannalle jää tilaa. Silleen minä haluan sen tehdä. Vitsi, kun olisi tuo ollut tuo sama tuo jako, niin olisi tämä voinut siirtää tämän laipan tuonne. Ois tässä. Noinpä, mutta näinpä eikä. Tuo on 100 milliä. Keskeltä keskelle ja tämä on 80. Voi. Leikata pois kun saltoa. Siinä on vähän siivottavaa. Thank you.
Ihme lukeminen. 288. Joo, näkyykö tästä mitään? Paskalinssi on vieläkin, joo. En oo saanut, enkä suokkaan ihan hetkeen. Tuli verkkokauppa.comista viesti, että tilaamme ne tavarat. Niin kuin, niitä odotetaan vielä niin kuin sinne. Että... No, kuitenkin niin. Tähän tullaan nyt sitten kaksi tämmöistä hienoa läpykkeä tänne näin. Kiertää tuon pultin kyllä tuosta tuolleen noin. Sitten yksi tämmöinen palikka tähän pystyy, että se kantaa niin kuin näin päin tämän jutun. Siinäpä se ruppee sitten olemaan. Noniin. Onpas tässä ollut monella sitä kävijää. Ruppaa jo lounas aika painamaan pian. Jos kävis kylällä syömässä tänne. Tämmönen lätkä nyt on tuohon nuinikkaasti ja pitäis käydä sen. Tuommoiset tullut kaksi kappaletta tuohon ja tuommoinen lätkä tuohon. Sen pitäis ajoa se sama asia siitä. Tää kokkele, mahtuuko tämä tuohon paikalle. Ei oo kyllä vähän liian tiukat reilut ehkä. Ainakin kaksi punttia. Teen tarkoitukselle. Kalvaimella painasin taas ton läpi, niin...
Niinpä se. Onpa virtaviivaisen muove. Vitsi. Yllättävän hyvän näköinen. Vähän heppiä vielä, niin kestää irrottua. Kamera. No niin, hyvä. Ihan hyvä. Ei voi mitään. Joo. Spraypurkkimuolia vähän töhkyttelin siihen.
Oikeastaan siitä on sekin kiva juttu, että tuo, jos tätä olisin siirtynyt näin, niin olisi pitänyt kyllä lyhenteekin, että ei osu tuo kun kääntyy. Rengas ja sitten etuaksi keinuun. Oikeastaan se on ihan hyvä tuolla. Minusta se on ollut ja minusta se ei ole yhtään heikompi kuin tuo. Tuo puoli on tämä paljon hienompi, vaikka itse sanon. Tässä on jotain designia. Design by Mark, eiku Hannu. Joo. Toinen puoli vielä, mutta se on noppempi. Se on noppempi tehtävä, kun osat on leikattu ja suunnitelmat on tehty. Nyt pitää ruveta tekemään semmonen, tässä välissä semmonen ritiläpalakin nostoraata. Yhdellä tilalla vaihtavat navettaa niitä ritiläpalakkia. Semmonen. Joo. Ei ehtinyt toista puolta laittamaan. Sitä on vaikka mitä tänä päivänä muutakin. Ja tilitoimistossa piti käydä, mutta nyt on semmonen projekti, mikä ihan hirvittää, mihinkä rupeaa oma juttu. Tuolla meidän talon piätyssä terassi alla, minä otan terassilautoja ja muutama irti. Niin siellä on haissut 2 vuotta paska siinä piätyssä. Siellä niinku, se onneksi ihan se sisällä, se haisuu nimenomaan vaan ulkopuolella. Ja siellä kulukkoo niinku lattia alla, siellä hiekassahan kulukkoo niinku viemärputki, se harmoo viistuuma. Eikö 110 se on niinku. Sit se mennään niinku alas, vähän matkoja tulloo sokkelin läpi. En ihan tarkkaan muista miltä korkeudelta. Varmaan 1,5 metriä alempoa mitä lattia ja sit se siellä sokkelin ulkopuolella puttoo niinku uudelleen alaspäin ja siellä on, minä muistan, T-liitin. Siksi että siinä olisi niinku semmonen tarkistus mahdollisuus tai joku huuhtelumahdollisuus sitä niinku sitä liittimeen pieltä. Että siinä nyt on jotta, joko se hattu puuttuu siitä tai on huonosti, tai sitten se on painunut se ojanpohja. En muista, että oliko siinä täyttöhiekkoa alla vai ei. Itse laitoin sen aikana silloin 2007. Että olisiko se painunut ja se putki on niin kuin, vähän niin kuin irti siitä. Mutta millä tavalla ei ole missään vaiheessa ollut tukossa viemäriä. Kesähelteellä, kun on niin kuin, tuo viemärin tuuletusjärjestelmä ilmeisesti immöö paremmin kuin nyt tämmöisillä rönttäpaskasatteisilla kelillä, niin se ei kesällä haissu yhtään. Vaan nyt kun tuli niinku tämmöiset viileimmät ilmat, että pitää jo vähän mökkiä lämmitteen, niin rupesi haisemaan ihan niinku. Ja viime talvenakin haisi, että ihan ne huippupakkaset oli ainoita keliä, että ei haissu. Nyt minun mittani on täysi. Minä lähden. Sen verran haisee lietepaska meidän pihassa muuten, niin nyt ei niinku osu enää se, että haisonko sieltä minkä verran kaivaa se sitten mitäkin. Toivotetaan onnea minulle, että ei tule mitään katastrofia löydy sieltä. Penrikele! Nyt on kyllä tyytyväinen ja happy ja vaikka mitään. Nyt on tunti myöhemmin tässä, vähän reilukin männy. Niin onneksi. Oli lähellä, että en ruvennut kaivamaan ihan tosissaan. Kun muistettiin muutama 10 senttiä vierin se, tai 1,5 metriä vierin se viemärin kohta. Mutta onneksi tuli kopeiloitua ja kun siellä on murskit sepeliä, siis puhasta sepeliä on siellä terassin alla, niin se vika löytyi. Kun siellä oli kun sokkeli näin, se viemäri tuli sieltä tälleen näin. No tuo oli vähän eteenpänä seinästä todellisuudessa. Me on kerran se nimittäin silloin ensimmäisenä talvena täytetty aaki, se joten niin jääty. Joku siellä meni tukkoon, kaivossa tai tässä tai en minä tiedä. Mut silloin, kun se muanpinta on jossain tiellä, ei kun on se vieläkin yllä, no kuiten niin. Niin minä en muista, minä olin jatkanut sen putken tästä tämmöisellä 110 muoviputkilla, semmoisella mitä vitu, niin kuin salaojaputki, mutta ei se nyt salaojaputki ole, sadevesiputkilla, niin. Ja tuossa on sitten sinne muovituluppa. Ja sepelillä vaan oli tämä niin kuin peitetty näin. Niin sieltähän sitä paskahajua riittää. Ei siellä ollut nyt mitään niin kuin vikkoa.
hiekkoa oli tiellä. Tässä on tyröksit. Ja minä otin sitten sen verran tyröksiä pikkusen ympäriltä pois, että panin muovia monin kerran siihen ja puhasta ohutta hiekkoa siihen monta kymmentä senttiä päälle painoksi, että on niinku tiiviimmin siihen. Tunsin heti tehessäni, että herkäs paska haisemasta. Kylläpä selvisin sääkähyksellä nimittäin. Mutta terassilaatua tuli ruuvattua nyt vähän ees taas sinne sitten. Semmonen muonantai. Niin, maanantai aamuna siis, eli tänä aamunahan minä kasasin tämän. Tämän panin sylinterit ja tapit ja no vieläkään ei oo nuo joo, sitten pitäisi virittää tänne. Laitan joskus. Semmoinen ihmeellisyys oli, että kun tässä piti olla kahdelle letkulle tämmönen muovikalikka näin. Se, eli että niinku vierekkäin olisi tälleen. Se olikin tuommoinen yksinäinen versio. Mut siinäpä ne nyt on letkut, minä punoin tuolla spiraalilla näitä vähän vastakkain tuossa. Kyllä. Siitäpä on hyvä jatko tiistaita huomenna aamuna sitten. Huomenta, se on nyt keskiviikko, ei kun tiistai aamu perkele. Niin. Tunti, tasan tunti on mennyt, niin... Kun oli palikat valaaminen ja suunnitelmat valaaminen, niin tämä on nyt hitsattu. Eli aamulla leikkasin tuolla ulkona sen entisen pois. Nytpä sitä jäähyttelen siinä ja ehkä vähän rälläkällä vielä roiskeita, jos on, niin pois ajan ja muualloon, ei kun paikallille. Luova tauko tässä nyt, jäähyttelytauko. Tuossa sattui semmonen huvittava juttu, kun tässä heppasin kiinni niitä osia niin kuin eilinkin, niin tuo hitsi poltin kaapeli kävi tuolla perkele tuolla navan päällä, enkä minä huomannut. Niin rupesi sitä vaseliinia oli vaikka missä. Ja ensin oli vasemmassa kädessä ja sitten oli kohta oikeassa kädessä. Ja että mistä se tullut? Ei niinku tajunnut, mutta kun se oli tässä alempana. Jää. No, siitä selvittiin. Joo. Katkasin tämän otoksen videon tähän. Lähden ehkä tuonne säätötulien hommiin. Niin ja pitää panna tuota lähtövalmiiksi lavalle tuo innokaaha tuosta. Se lähtee nyt kaakokiion kyyville. Mm. Niin, paska ei edelleenkään haise tuossa terassin piätyssä tai talon piätyssä. Hitsi miten tuntuu, että nukuttikin normaalia paremmin kuin on. Se on vaivannut, että mikähän vittu siellä oikeasti on sitten, että paljonko sinne on maansissa vuotanut paskoa tai jotta. Ei ollut mitään. Se on pelkkää hajua pinnasta. Kivi putos harteilta. Omaa tekemä taloni. Ihteisessä syytteessä olisi ollut jotta hämminkin. Ponsse piipittää tuolla naapurin koivikossa. Missä se piipittää? Oh, tuolla valot näkyy. Ajokone on siellä. Hm. Kauemmin näkyy menevä ajaessa, mitä tehessä noita puita. Se on nykyään niin päin. Se on niin nappeita se tekeminen moto.